Missä on toinen pulla? Mä otan aina kaksi pullaa. Ei ole kuin yksi. Haluatko sä joutua työttömäksi? Mä syön aina kaksi pullaa. Ei ole kuin yksi. Mä haluan sen toisen pullan. No pitääkö minun täällä ruveta itse leipomaan? Kaikki. Kaikki pitäisi tehdä itse. Tunari! Häpeä! Niin mikä siellä oikein on? Mä oon niin puhki. Niin saamarin puhki. Se on niin puhki, niin saamarin puhki. Yritähän nyt ryhdistäytyä, Pave. Anna osa hommista muille, jos kerran väsyttää. Ei ne osaa. No anna porukalle kenkään sitten ja ota sellaisia, jotka osaa. No ei kukaan osaa. Kaikki tää touhu. Kaikki jutut, kaikki. Tää kaikki on niin paskaa. Sauli, mä oon niin täynnä tätä kaikkea. Mitä kaikkea? Kaikkea paskaa. Hitaasti mulla on valinnut, että toivoa ei ole. Ei ole Suomea. Ei ole tulevaisuutta. Tyhjyys on. Syvä tyhjyys. Kansa köyhtyy. Kieli kuolee. Kaikki on tullut lainaa. Ja nyt on maksun aika.